Ehdottomasti kyllä, siis kun rölli on jo lähtökohtaisesti, siinä on aina kaksi tasoa. Siinä on ollut vain aikuisille suunnattu. Tai sanotaan se taso, jonka aikuiset ymmärtää, niin kuin aikuiset ja lapset, niin kuin lapset. Eli on selvästi tämmöinen niin kuin selkeä moraalirakenne rölillä. Se on niin kuin ihan lähtökohtaisesti. Jokaisessa jopa alun tekemässä laulussa on niin kuin se rakenne ja se sisältö. Aina niissä on joku iso tarina. Joo. Ei voi sanoa, että no ehkä opetus, mutta sanotaan, että se pukee sillä tavalla, että se ei ole opetusta. Paha saa palkkansa niin. Lopussa.